Olipa ihana. Mitä täällä on tapahtunut? Täällä on esteet ihan levälleen. Mitä täällä on tapahtunut? Siis ihan oikeesti. Kuka täällä on käynyt ja milloin? Siis, joo Ruska, mä ymmärrän. Nyt ei aleta mennä paniikkiin. Mun on pakko mennä tallille ja soittaa Lauralle, ellei se ole tallilla. Joo. Laura. No mitä Milla? Kun tuolla esteet on ihan levälleen. Ne on ihan kaatunut ja kaikkea tommoista. Joo, mä huomasin äsken. Ja Mauri, Hugo ja Nöpö. Häh? Mitä niille kävi? Ei niille käynyt mitään, kun ne oli vahtimassa näitä kaikkia esteitä, kaikkia tämmöisiä. Mutta Nöpö ei vaan saanut vahittua niitä. Joo. Mutta siis ihan kauheeta. Hevosetkin oli ihan peloissaan, tärisi ihan kauheasti. Ja ihan kauheeta. Joo, mä tiedän. Yöllä on jo uusi vuosi. Ja nyt on vielä tämmönen kaaos. Ihanaa, todellakin. No niin, tää on ihan oikeesti hirveetä. Kapuki oli ihan hulluna. Se vaan juosi ympäri kenttää, kun jotkut oli täällä juoksentelemassa. Tekee jotain. En mä tiedä. Mutta joo, käy sä vaan pistää Ruska tonne tarhaan. Et joo. Mä tein äsken päivätallin. Tän siis. Joo. Okei. Kai hepoilla oli heinät ja kaikki. Oli. Ja toivottavasti Candy ei oikein stressannut, koska sehän on kantavana. Niin, just sitä mäkin. Koska jos jotain, niin se olisi ihan hirveet, jos tulisi joku keskenmeno. Tai no epäilen, että hevosten stressi on niin paha, koska se on tosi pahaa se, että hevonen stressaa kyllä, mutta joo, se on ihan kamalaa. Niin onkin. Siis oikeasti mä en ymmärrä, kuka olisi voinut tulla tänne. Mutta joku on tainnut tulla. Niin, mä en ite ees taju, että miksi joku olisi niin hullu, että tulisi tänne. Et joo, mut mä menen nopeasti treenaa kuitenkin Ruskan kanssa, koska mä kävin alkukäynnit tuolla maastossa, mutta toivottavasti. Onneksi Ruska ei ollut täällä sillä aikaa. Niin, joo. Ruskahan on tosi pelokas ja säikkyvähevonen. Niin, se on enemmänkin kyllä joku semmonen iso poni. Niin se on kyllä iso poni itse asiassa. No, mä menen nyt tonne kentälle vetää vähän koulua, koska mä en esteitä viitti mennä. Et joo. Joo, mä samalla sitten pistän nuo esteet takaisin, koska ihan kamalaa. Niin, se on ihan hirveetä, kun nuo esteet on tolleen levälleen. Niin se onkin. Joo, no mä menen kentälle. Juu, men vaan. Ihmeitä vaan. Kyllä. Milla? No? Kuuliko se, mitä täällä tapahtui? Joo, kuulin. Kaikki on jo korjattu ja kaikki eläimet on jo vartioimassa. No, Nöpö ei vaako. Se vaan kattelee jotain. Ne, koska ei se ole mikään vartija. Niin. No, mä tässä vähän jatkan koulua.
Niin, joo. Okei, mä menen nyt kysyä vähän tuntiheppaa mulle Lauralta. Juu, käy vaan. Juu. Laura. Laura.